Moikka, mun nimi on Jenni Turku ja mä oon homeopaatti, traumahoitaja ja energiahoitaja. Ja tällä videolla mä tahtoisin kertoa kolme yleisintä syytä, minkä takia homeopaattinen hoito voi mennä pieleen. Ja ensimmäinen syy on se, että ei mennä seurantakäynnillä. Jostain syystä on monia ihmisiä, jotka kuvittelee, että vaikka heillä on kroonisia vaivoja ollut jo pitkään, niin että kun he käy yhden kerran homeopaatilla ja saa sitä lääkeainetta ekan kerran, niin sitten kaikki sairaudet ja vaivat vaan lähtee maagisesti pois ja yhtäkkiä paranee. Mutta yleensä se ei mene sillä tavalla. Eli yleensä se on kuitenkin prosessi sieltä sairaudesta terveyteen. Ei sillä lailla, että yhtäkkiä vaan kaikki oireet häviää. Jolloin sille hoidolle kannattaa antaa aikaa ja kannattaa oikeasti sitoutua siihen ja myös käydä siellä seurannoissa. Ja jos et sä mene seurantakäynnille, niin voi olla, että sä et välttämättä edes ymmärrä, mitä on tapahtunut. Mistä päästäänkin kohtaan kaksi, eli ei ymmärretä prosessia. Ja mä tarkoitan sitä, että asiakas ei välttämättä ymmärrä, mitä siellä omassa terveydentilassa tapahtuu tai tapahtuuko siellä yhtään mitään. Voisin kertoa vähän tuosta klassisen homeopatian rakennehoidosta, jolla nimellä kutsutaan sitä, kun hoidetaan just ihmistä, jolla on kroonisia juttuja, eli hoidetaan sitä koko ihmistä, ei mitään yksittäistä oiretta tai vaivaa. Hoito menee sillä tavalla, että ekalla vastaanottokerralla niin otetaan se oirekuva laajasti ja sen jälkeen homeopaatti katsoo, mikä on sopivanlainen lääkeaine sille asiakkaalle. Annetaan se lääkeaine ja sitten annetaan kehon korjalla. Eli siis se homeopaattinen lääkeaine, sen toiminta ei perustu siihen, että siellä olisi jotain kemiallista, mikä aiheuttaa kemiallista muutosta sun kehossa, vaan se toiminta perustuu enemmänkin niin kuin energeettiseen vaikutukseen. Homeopaattinen lääkeaine, kun sitä annetaan terveelle ihmiselle tarpeeksi kauan, niin se tuottaa semmoisen oirekuvan, jonkalaisen se parantaa sairaassa. Eli sen asiakkaalle pitää löytää semmoinen lääkeaine, joka kokonaisuudessaan mätsää hyvin sen asiakkaan oirekuvan. Voisi sanoa myöskin, että sen lääkeaineen energian ja asiakkaan energian täytyy olla tarpeeksi samanlaiset, että se lääkeaine tekee mitä. Ja se, mitä se lääkeaine sitten tekee, kun se mätsää sen asiakkaan energian ja oirekuvan, niin se pikkasen vahvistaa asiakkaan omaa elinvoimaa. Vähän tuuppasee sitä eteenpäin. Jolloin kun se elinvoima vahvistuu, niin se keho alkaa itse korjata itseään ja hyväksi katsomassaan järjestyksessä, jolloin päästään tähän asiaan oireiden hierarkia. Eli kaikki oireet ei ole samanarvoisia, kun ajatellaan, että miten vaarallisia ne on ihmiselle. On olemassa semmoisia syvemmällä kehossa olevia sairauksia, niin kuin vaikka sydänvika, tai jos on verisuonissa jotain tukoksia. Ja se on uhkaavampaa sille elämälle kuin esimerkiksi ihovaiva. Ihovaiva on vaan tuossa pinnassa. Se ei millään lailla uhkaa elimiä, ei elintoimintoja, eikä sitä elämää. Ja keho yleensä haluaa alkaa ekaksi vahvistaa niitä vakavampia juttuja, jotka uhkaa sitä elämää enemmän. On yksilöllisiä eroja aina, mutta siis tämä tarkoittaa sitä, että se oire tai vaiva, johon se asiakas halusi apua, niin se ei välttämättä ole semmoinen, joka lähtee ekana korjaantumaan. Vai voi olla, että se keho lähtee korjaamaan jotain syvempiä juttuja ja se saattaa näkyä semmoisina asioina vaikka, että on helpompi hengittää, jaksaa enemmän, on elämä elinvoimaa, tai sitten lähtee just jotkut verenpaineet vähän laskemaan ja tietyt elimet vähän toimivaan tehostetummin. Ja silloin, kun näin tapahtuu, vaikka ei ole tullut vielä apua siihen oireeseen, mihin halusi oiretta, apua, niin se hoito menee oikeaan suuntaan ja se terveydentila koko ajan menee oikeaan suuntaan. Silloin ei härkitä. Silloin annetaan sen kehon korjata ja sitten on tärkeää, että noin kuukauden parin kuluttua niin on aina niitä seurantakäyntejä. Silloin homeopaatti tsekkaa, että kaikki menee niin kuin pitääkin mennä ja antaa lääkeainetta lisää, jos lääkeainetta tarvitaan lisää. Sekin on yksilöllistä, että miten paljon, miten usein sitä tarvitaan. Ja hoitoa jatketaan niin kauan, kunnes se keho alkaa sitten korjata niitäkin vaivoja, mihin haluttiin sitä apua. On mahdollista niin kuin saada kaiken näköisiin sairauksiin parannusta ja apua, mutta se prosessi niin se on hyvinkin yksilöllinen. Ja jos sä oot hoidossa ja sä et ymmärrä, mitä tapahtuu, niin ota ihmeessä yhteyttä sun homeopaattia ja pyydä, että hän selittää. Myöskin on mahdollista hoidossa,
että alussa voi tulla alkuaggravaatio, jolloin oireet pikkasen pahenee. Se on normaalia, se ei tarkoita, että hoidossa olisi mitään pielessä. Se voi olla hankalaa, jos se on hankalaa, ota yhteys homeopaattiin. On mahdollista, että hoidon kuluessa tulee uusia oireita, tulee vanhoja oireita, jotka on ollut vuosia sitten, sekin on normaalia. Ja jos ei ymmärrä, että niin voi tapahtua ja se kuuluu siihen paranemisen prosessiin, niin siinä kohtaa voi olla aika hädissä ja niin kuin vähän ärsyntyäkin, että jaa, että toimiiko tämä, että tuli vaan uusia ongelmia. Eli sen takia on tärkeää ymmärtää sitä prosessia. Voisin kertoa pari esimerkkiä. Mä olin asiakas, joka toi lapsen hoitoon ja sitten annettiin lääkeaine. Ja tämä asiakas ei halunnut tulla sitten seurantakäynnille, koska hänestä tuntui, että homeopatia ei vaikuta mitenkään eikä toimi. Mutta hän sitten kuitenkin tuli ja tsekattiin se lapsen tilanne, niin siellä oli monet oireet itse asiassa parantunut ja monet oli mennyt parempaan suuntaan. Ja sitten oli yksi iso oire käytöksessä, mihin toivottiin apua, ja se oli parantunut heti huomattavasti, mutta sitten se oli luiskattanut takaisin sinne niin kuin entiselleen. Eli siellä oli alkanut tapahtua jo muutoksia, mutta se ei vaan ole niin kuin ollut vielä tarpeeksi, keho ei ole tarpeeksi jaksanut tehdä töitä, ja me ei tiedetä, mitä se voi näyttääkään se paraneminen, mutta silloin hoitoa vaan niin kuin kannattaa jatkaa oikeasti. Ja tämä on ihan normaalia, että tälleen tapahtuu, että ihminen voi kuvitella, että sille ei tapahdu mitään, mutta silti niin kuin tapahtuu kuitenkin paljon asioita. Jos ei niistä oireista, omista tai lapsen pidä kirjaa tarkkaan, niin se voi olla, että ne unohtuu helposti, että mitä on kuukausi sitten ollut. Joo, sitten kolmas syy, miksi homeopaattinen hoito menee pieleen, on, että ei tapahdu mitään, lääkeaineet ei tee mitään, ei tapahdu mitään. Ja siihen voi olla monia syitä. Voi olla, että sun rakenne on semmoinen jo, se sun keho, että se reagoi hitaasti. Silloin tarvitaan vähän enemmän aikaa siinä alussa, että aletaan näkemään muutoksia. Sitten voi olla, että sillä on jotain paranemisen esteitä. Voi olla, että kahvinkäyttö on esimerkiksi semmoista, että se aina onnistuu deletoimaan sen lääkeaineen vaikutuksen. Tämä on harvinaista, mutta on siis mahdollista, jolloin kannattaa olla yhteydessä homeopaattiin. Ja muutenkin, jos tuntuu, että mitään ei tapahdu, niin aina tsekkaa, että ykkös- ja kakkoskohta on kunnossa. Eli että oot käynyt seurannassa, oot pyytänyt homeopaattia selittämään, että missä mennään, mitä tapahtuu. Joskus on vaikea löytää tarpeeksi sopivanlaisia lääkeaineita ihmiselle alussa. Mä itse vältän sitä sudenkuoppaa sillä, että mä en edes mieti mun aivoilla sitä lääkeainetta. Niitä lääkeaineita on tuhansia erilaisia. Vaan mä menen sen asiakkaan energiakenttään. Ja mä lihastestaan siellä, että mikä on energialtaan hänelle sopivin lääkeaine. Mä itse saan hyviä tuloksia sillä. Ja joskus sitten, jos sä oot jo antanut aikaa ja tuntuu, että mitä ei tapahdu, homeopaatti ei myöskään pysty sua selittämään, että tällä tavalla mennään eteenpäin koko ajan, niin homeopaatin vaihtokin voi olla vaihtoehto. Että ei siinä mitään väärää ole. Mä oon itse 2 kertaa vaihtanut homeopaattia omassa hoidossa ja ne mun homeopaatit, ne oli tosi hyviä. Ja ne auttoi mua hirveästi mun terveyden kanssa eteenpäin. Mutta sitten mulle tuli vaan semmoinen olo, että nyt ei tämän ihmisen kanssa niinku oikein mennä enää eteenpäin, ettei kuulu. Sitten mä vaihdoin ja se oli mulle hyvä. Vielä semmoinen huomio, että Suomessa homeopaatti ei ole mitenkään suojattu nimike, eli kuka tahansa voi sanoa olevansa homeopaatti. Jos kyse on kroonisista vaivoista, niin varmista, että sun homeopaatti on saanut kunnollisen koulutuksen ja että hänellä on valmiudet ymmärtää niitä prosesseja syvästi. Mä itse olen 4 vuoden koulutukseen käynyt Helsingissä. Melkein kuka tahansa voi oppia homeopaattista akuuttihoitoa helposti 1 päivän kurssilla. Akuuttivaivat on semmosia, niin kuin vaikka flunssa, kaaduin, muljautin nilkkani, joku ampiainen pisti. Ne on akuuttivaivoja ja niitä on helppo hoitaa. Että krooninen hoito, siinä pitää katsoa syvemmin oirekuva, syvemmin mitä ihmisessä tapahtuu, se on vaativampaa. Yes. Eli vielä kertaus, 3 syytä, miksi homeopaattinen hoito menee pieleen. 1 on se, että ei mennä seurantakäynnille. 2 se, että ei ymmärrä tästä prosessia, mitä siellä tapahtuu. Ja 3 on se, että ei tapahdu mitään. Kiitos kun katsoit tämän videon ja kuullaan taas. Ja mene sinne seurantakäynnille.